Tervetuloa Sipa Jatkepajalle. Niin, tämä meikäläisen Talavi E39, niin mites tämän kanssa kävi? No, siinähän saattaa käydä niin, että juuri kun tämä auto alkoi olla ajokunnossa ja oli tarkoitus ruveta niitä kosmeettisia juttuja tässä korjailemaan, niin sittenhän meikäläisen E30 levisi sitten se moottori ja se oli pakko sitten tämä 39 ottaa kesken kesäajoa ja tosiaan kerran niitä kosmeettisia juttuja tästä ollenkaan korjailla ja tähän piti saada äkkiä kumit alle, eihän mulla ollut oikein mitään renkaita, niin pyörätin alle vaan ne hirviät suokumit, mitkä sattui löytymään aina, mitkä passaa E39 ja sillä lailla suoraan leimalle sitten semmosena, eli noilla pohjaamaalipuskureilla ja semmosella. Ja sehän kelpasi katastusmiehelle. Muutaan pikku huomautettu, että vaan mitkä on vieläkin korjaamatta, mutta leimasta sai läpi ja pääsi tällaista liikkumaan, kun E30 oli rikki. Ja sitten ei niitä ihme suokumaa jaksanut kauaa katella, piti sitten pistää semmoset, mulla oli ne E36 nuo RC alla, ne kolmiosaset muokatut semmoset, niin nehän on nuo E39 alkuperäiset vanteet, niin nehän passi tähän alle, niin piti ne pistää tähän vitu hienoa. No niin, niin pisti ne kolmiosaiset RC tähän alle ja sehän kyllä vähän pikkusen mielenkiintoinen ulkoinen habitus oli kyllä niillä, kun ne oli tuonne E36 alle passaavilla renkailla, niin näytti tässä E39 vähän niinku muutama jalkatreeni tai melkeinpä kaikki jalkatreenipäivät jäänyt välistä tällä autolla. Ja sitten niihin äkkiä katteli joku vähän paksummat kumit, mitä sattui äkkiä saamaan käsiksi ja ne taas oli vähän turhan paksut kumit, vaan kaipa ne mennä, kun kuskikin on vähän turhan paksu, niin sai ajettua vähän järkevämmän näköisellä autolla ja sitten mutta semmosena tämä ajatelin syksyn ja niillä pullakumeilla ja kolmiosasella RC:llä ja talvi alkoi tulleen, vaan sitten oli vähän heikko rahatilanne, piti jotkut vanteet saada. Mä olisin halunnut tähän semmoset tyyli 66 vanteet noilla talvirenkaille. Mutta eihän mulla semmosella varaa, niin homma sitten semmoset vanhat tyyli 33, jotkut mulla oli kumitkin niille valmiina tuolla makkasin päälle. Ja semmosena katse talavia ajeltiin tällä vehkeellä. Okei, pistihän mä näkyy niin tämä kunnollisen oikeanlaisen vaihekepin nupin vaihoin tuohon. Ja sitten totta kai nakkasin tämä edellistä Talavi E39 ylijääneen tämä seikainen Android-soittimen tähän näin. Paskan. Niin pystyy vähän musiikkia kuuntelemaankin ja uutisiakin voi sitten kuunnella vaikka Yle Ykköseltä ja muutakin vaan. Tasavallan presidentti Sauli Niinistö joutui perheineen karhun kanssa vastakkain Mäntyniemen lähistöllä. Että noin katsoo eläin ihmistä, ihminen eläintä, silmästä silmään. Presidentti taltutti karhun paljain käsin, mutta huomattuaan tämän olevan tiineenä, suoritti karhulle keisarin leikkauksen ja tehohoiti poikaset takaisin elämään. Silmästä silmään. Mutta joo, mä tosiaan ajoin tämän vehkeen tänne talliin sitten keväällä, kuten tuo E30 ajoi. Ja tässä on aika paljon tämmösiä kosmeettisia vaarioita tämän ruosteen kanssa. Tämmösiä saatana ruosteläntejä on tämä auto täällä ympärillä. Ei nyt sinänsä vielä haittaa katastusta, ainakaan pitäisi haitata, mutta ihan hirveän näköisiä on. Ja sitten jos täällä jotenkin meinaa oikeasti tehdä kivelle tälle autolle, niin pitäisi korjata nämä ruosteet ennen kuin nuo ihan katastrofitasolla. Mulla oli tosiaan haaveissa sitten, että rupean tuossa kesällä otan tämän ossiin ja korjaan nuo ruosteet ja korjaan nämä kaikki viat täällä maalipinnassa sun muuta mitä tässä näin on, mutta sehän nyt kun tuo koronallisen keväänä niin vahvana, niin mä oon pystynyt tulemaan tänne tallille ja kesällä taas oli muutakin tekemistä sun muuta, niin hän nyt kyllä jäi sitten ja nyt pitää tuo E30 tuoda tallia, että mä taas ajoon, niin
Niin tehdään nyt sitten muutamia korjauksia, mitä pitää tehdä katastukseen tähän ja sitten se ei sano näistä ruosteista kataksuista mitään tai huomauta, niin jätetään ne ensi kertaa sitten siihen. Toivotaan, että mä kerkisin tehdä vaikka tässä vielä syksyn aikana, epäilen suuresti, mutta ainakin jos ei katastusmies pakota, niin se voi olla, että ne siirtyy taas vaihteeksi ensi kesään. Mutta kunhan se katastus on tehty, niin sitten ruvetaan katsomaan ainakin sitä lukkoperähommaa tuohon. Tähän pitää saada talveksi lukkoperä ja mulla on tuolla kasa kaikkia kivaa sitä varten. Ja katsotaan nyt miten tämä aika riittää tähän näin, että tämä ensimmäinen jakso varmaan ainakin ihan vaan korjaillaan ja pistetään tämä vehe äkkiä liikenteeseen ja katsotaan mitä sitten tehdään. Toki nyt ei ole vielä talvi, vaikka tämän talviauton otankin ajoon, vaikka kelit onkin viilentynyt, niin laitan vielä alle nuo 3-osaiset tyyliviitoset pullakumeilla kuivan kelin ajoa varten. Tässä voisi tämä ensimmäinen homma, eli peililasi on kuskin puolelta rikki. Se tuo katastusmies mulle valitti sitä viime katastuskerralla, niin se pitää saada korjattua nyt. Ja muutenhan se on helppo homma, mutta kun tässä on tämmöiset ihmeelliset jotkut Halapis M5-kopiopeilit, mitkä ei ole oikeasti samankokoiset mitä alkuperäiset ja mitä mä yritin katsella uusia tai siis edes tarvike M5-peilejä ihan kokonaan, siihen maksaa aivan älyttömästi. Yritin metästää uutta peililasia siihen, niin totta kai löydy erikseen. Mä koitin katsella tämmösen mahdollisimman saman näköisen, mutta tämä on luonnollisesti isompi, mitä tämä on, vaikka muoto suurin piirtein on sama. Mutta katsotaan, mä saatan sekä onnistua sillä, että jos mä vaan tästä on liimauksesta tämän lasin irti ja laitan sen tuohon päälle, niin tämä saattaisi sillä onnistua tämä homma, niin kokeillaan saada tästä tämä peililasi irti. Joo, tästä tuli kyllä melko viritys. Mä tosiaan tämä lasin sulattelin tästä pois paikaltaan tästä alkuperäisen peilin käsittääkseni muovista. Ja mä sitten muokkasin tätä nyt sillä, että se passaa tuohon. Ja mä haluan tämän lämmityksenkin tästä peilistä käyttää. Tässähän nyt ei ollut ollenkaan lämmitystä. Niin tein kolot, että saan tuon lämmityksen käyttöön. Tätä vähän muotoilin rälläkällä sillä, että se passaa tuonne paikalleen. Niin koitapa pistää. Mä en äkkiseltä löytänyt täältä muuta kuin perinteisen sikapaskan, mitä pistää tuonne alle. Että pistetäänpä sillä kiinni ja toivotaan, että mä pelaa. Että jos tämä ei toimi, niin mulle nyt riittää, että koen katastuksessa saa tällä tämä ehjällä peilillä ja tämä vehkeen läpi. Ja katsotaan fiksumpaa ratkaisua sitten myöhemmin, jos tämä näyttää ihan hirviältä paikallaan. Noin, eiköhän se piisassa vaan peili ja asetellaan tämä tuohon noin. Sillä ainakin ettei hirveästi välistä tursua. Se vittu sotke just tällainen. No, otetaan se sieltä pois sitten myöhemmin. Joo, eikä se siinä. Jätetään sen kuivumaan ja mä vielä tekasin tuosta nuo puuttuvat johot tonne, että saadaan lämmitys pelaamaan ja tekataan paikallaan. Ja toivottavasti se näyttää sen verran järkevältä, että kelepaa katastukseen.
Joo, piti tosiaan tämä ovipahvi ottaa pois, että pääsi käsiksi pistämään nämä piuhat sun muuta vaan. Tää on vähän sen näköinen, että täällä on käyty ennenkin, kun täällä on jäänyt pulttelat tätä paikallaan. Täällä on kiinnikkeitä rikottu ja mä en tietenkin, että oli tämä Hatanan lokerokin onnistuttu irrottamaan tuosta ovipahvista. Niin täällä on joku mestari käynyt tosiaan aikaisemmin asialla. Ja tämä kahvakin on ollut aina sellainen, Hatana roikkuu tämä kahva tästä auki. Tää tosiaan pitää avata niin pitkälle, että tuolla on katkellut tuo kahvakin rikki, vaan ei tässä ollut muuta vitkaa kuin tuo vaijeri ollut vaan paikallaan, kun joku mestariasentaja ollut tällä asialla. Vaan mä en näköjään, mulla menee nämä lämmityksen johot tulee nyt tästä, mutta tämä pitäisi tulla tänne, mikä ohjaa näitä peilejä ja laseja tänne boksille, tai mikä vitun kytkilaatikko nyt onkaan, niin 3 liitintä. Tämä tulee tuolta peilille, tämä toiselle puolelle ja tämä virta, mutta näköjään se puuttuu koko piuhanpätkä tätä sisältä, niin nyt tällä erää jää näköjään laittamatta tämä lämmitystä, pitää ostaa tämä liiti ja piuhasatsi, että mä saan tuon lämmityksen tällä peilille vaan. Nyt onneksi vielä on kylmien keliä niin, että tarvitsisi tätä lämmitystä, niin ehkä mä viikon jaksan malttaa ottaa tätä liitintä, että saan tuon lämmityksen pelaamaan. Sähkösäätöhän näissä olisi kans, ja noissa peileissä ei ole sitä moottoria, mutta mä en oo hirviä tarpeellisia näissä sähkösäätö, kun kerran pistät peilin kohdalle ja sillä selvä. En oo ikinä enää selkeän koskenut siihen, niin mä pärjään ois tästä ilman tätä sähkösäätöä, mutta lämmitys on ihan kiva olla. Niin tehdäpä sillä, että mä luulen tämä kotelon takaisin paikalle, eli ovipahvin kiinni ja myöhemmin tuo puuttuva liitin tuohon. Ja peili on nyt vaihdettu ja peililasi on vaihdettu nyt ja se näyttää hyvältä, niin pitäisi ainakin katastuksen kelevata se, niin se olisi sillä selvä se. No niin, sillä aikaa kun tuo ovipahvi kuivui tossa, niin tehdään seuraava homma. Eli tässähän on joskus mennyt rikki tuo alkuperäinen mittaristo. Ja tähän on vaihdettu jostain syystä kyllä siis automaatin mittaristo, vaikka tämä auton manuaali. Sehän muuten tosiaan pelaa, mutta se pitäisi pallaa tuo vaihteiston pikavalo tuolla, mitä ei palaa, se on vissiin revitty se valo helvettiin sieltä. Mutta sitten toiseksi pakkivalot ei pelaa, koska se ottaa sieltä manuaaliluotalta, ei automaattiluotalta sitä viestiä, mutta se ei totta kai tuu, kun tässä on manuaaliluotalla kytkimellä, niin pitää koittaa korottaa tuo mittaristo manuaaliksi, että saadaan pakkivalot pelaamaan, koska tuo rikkiläisen pelin lisäksi se oli ainoa mitä katastuksen valittiin viimeksi. Katsotaan onnistuuko. Mikä helvetin metelisellä kuuluu tuolla. No niin, moka numero 1. Tällä sisäpuolen OBD-portilla ei pääse mihinkään muualle käsiksi kuin moottoriohjaukseen. Mun piti koodata mittaristoa, niin oikea paikka on täällä tämä pyöriä pistoke. Ja mä oon nyt tässä 1,5 tuntia taistellut tämän NCS-expertin ja NCS-dymmyn kanssa. Ja aika niin kuin taistelin, sain luettua sitä koodaukset. Mä sain tätä muutettua, että oli ihan selvästi merkittää transmission type, manuaalia, automaattia, mitä steptronikkia, bla bla bla. Mä vaihdettu, mutta sitten vielä takaisin kirjoittaminen oli vähän haastavempi homma, koska ei ole tämä auto oma mittaristo ja siinä on väärä VIN-numero, niin siinä kaikki tökkää siihen hommaan, mutta mä tein NC-expertillä sillä, että mä yhdistin tähän autoon tuon mittariston kautta ja mä en koskenut mihinkään muuhun boksiin kuin mittaristoon, niin silloin se käyttää sitä mittariston viniä siihen, niin mä pystyin kirjoittamaan takaisin sen. Nyt mä luin vielä uudestaan tämän jälkeen, niin sillä on vaihtunut manuaaliksi tuo, niin olisiko se siinä? Toivotaan parasta. No niin, jännitys tiivistyy. Oh yeah! Oon ennen nähnyt näköä, että tässä autossa pelaa pakkivaa. No niin, sen mittaristokorjauksen jälkeen vielä sitten pesin tuon sisusta eilettäin kissasaippualla, mitä se nyt tarvii tuohon nahkapenkille ja muutenkin, kun se on niin pirun ällöttävä tuo sisusta, vaan sitähän tuli aika hyvän näköinen. Nyt pesemällä uutta saa, mutta kelepaa mulle ja käytin tosiaan tänne sitä katastuksessa ja vähän päästöjen hinkkaamisen jälkeen se meni läpi tämä vehe ja sitten voitaisiin tämä epäkohta korjata, eli
Tähän viime talvena rupesi tosiaan tuo ohjaustehostin tuolla rupesi vittuilemaan. Se äänti ensin hirveätä metakkaa siellä. Ja sitten se välillä se metakka loppui niin tehostuskin, niin ohjastin sen pumpun sinne ja tää vuoti myös jäähdytinnestettä ja tuonne piti yksi ooren kanssa vaihtaa. Sitä kun sinä rempannut, niin mä nojasin tämän muovin tästä ihan paskaksi. Tämä oli jo vähän niin kuin menossa rikki vaan. Nojaasin niin tähän näin, niin tää meni aivan paskaksi. Ja sitten tässä on tämmönenkin ihme viritys, että tämä paisarikin on irti täällä. Tämä on vähän tämmönen hazardiviritys, niin pistin sitten kättä taskuun ja ostin kokonaan tuon uuden muovin Bemarin alkuperäisen, niin vaihtapa tämä tuohon tilalle. Flextin muovi on nyt tuolla vaihettuna. Se kävi yllättäkin sujuvasti ja sitten tuolla Aaskaraikella olema E38 Bemarin purussa, mikä on melkein sama kuin 39, niin se oikeasti hirveästi eroa tekniikassa ainakaan. Niin sieltä sain tämä liittimen johot, on johtoon täyttänyt tuon enemmän. Kun myöskin sain tämä liittimen tuolle peilien lämmitykselle, niin se on nyt lisättynä siellä ja voidaan tuokin pistää no, nyt jos tästä lukitu. No, eikä sillä pysy. Voidaan tämä survasta takaisin tuonne ja Noin, se on siinä. Sitten samalta reissulla tarttu mukaan myös ehjä kahvakimista tuo nurkkaan jo katkennut tuolta noin. Ja sitten kun tässä värkkäsin, niin vaihoin myös ne rikkinäiset klipsit täällä oven sisässä uusiin, niin olisipa tämä ovikaan enää narisenut. Vähän kuulostaa edelleenkin narisee, mutta kumminkin siellä onkin kaikki klipsit ehjiä, niin nyt alkaisi olla siltä osin tämä selvä. Toki toisen puolelle pitää vielä se lämmitetään peili vaihtaa, mutta sen mä voin tehdä vähän myöhemminkin. Se ei ole niin kriittinen, että teinkohan se joutaa. Se on saman toistoa mitä tähän mennessä, niin siinä mitään ihmeellistä vaan. Talvella käy lähestymään, niin pyrätettäpä vielä nuo talvivanteet alle ja mä tosiaan ne vanhat viime talven Style 33 tosiaan eteenpäin hommasin uudet vanteet tilalle. En saanut vieläkään niitä Style 66, mutta toiset vähän aika paljon harvinaisemmat NS-päivän kakkarat nuo Style 81 meikä hommasin tähän alla ja voidaan pyöräyttää tähän paikalle ja katsotaan miten ne näytöstää. No niin, se on tämäkin talviauto ajossa ja oikeastaan vaikka pari tuhatta kilometriä ajossa tässä näitä ei sen puoleen. Ja mä oon kerennyt videota tekemään loppuun asti, vaan tosiaan nakkasin nuo naistarenkaat alle tuohon vaikka tämä lumi nyt kaikki tätä niin näkyy kerkesi sulla kokonaan pois, mutta ei se mitään, semmoista se on täällä Suomessa, että välillä on lunta ja välillä ei talvella, vaan vähän tympiä kovaa meteliähän nuo naistarenkaat tahtoo pitää, vaan en mä oikeastaan viitti noita kitkoja kannakata alle, kun ei niillä tällä pohjoisen kelillä sitten oikeesti luntaa niin tee yhtään mitään, että naistarenkaat ne pitää olla täällä näin, mutta no uudet vanteet, no Style 81, niin oikein hyvän näköiset loppujen lopuksi talviautoon, niin aitapa tuo tuira harmaan betonihelvetin läpi tonne pesuulle. Katsotaan sitten ulkoa millä ne uudet vanteet näyttää tässä alla. Jep, eli sen näköinen se tosiaan on noilla Style 81 ja ihan toinen piristävän näköinen. Ei edelleenkään on niin hieno kuin niillä Style 66, mutta myös on tuolla piristävän näköiset, kun niitä 66 näkee joka päivä kun ajelee menemään, niin näitä 81 en tainnut ikinä oikeastaan nähdä, niin ne on piristävän erilaiset nämä vanteet tähän autoon. Ja hyvältä ne minusta ainakin näyttää, että ei mitään sillä vikkaa, että varsinkin tuolla nyt kun tässä on tämä M-Sportti ja sitten vanallettu ja sitten nuo kumitkin nuo aavistuksen alikokoiset E39, mutta tommosena minusta toimii oikein hyvin tämä näin, että ei niinku talviautoksi ole mitään hämminkiä. Ainoastaan tosiaan nuo puskurit pitäisi maalata noita ruosteita ja muita läiskiä tästä näin laitella, mutta kyllä se talviautoksi menee aivan hyvin, että tässä on kivasti konkeeviakin näissä Style 81. Se ehkä kaikessa kuvissa näe välttämättä, mutta se on joku melkein 10 senttiä konkeevia näissä vanteissa, niin senkin puolesta mukavan näköiset on. Ja
näkyy uudet pultitkin, mikä mun piti pistää tuohon noin. Kun se mitä tosi varmaan auton alkuperäiset pultit, ne oli jo niin hatana pilalle nyysmätyt, että ei niillä voinut enää käyttää tarttuna hylsyyn kiinni. Mutta semmonen se on ja pikku ajelulla vielä vaikka tuossa noin. Vaan joo, talviautonahan tänne E39 on aivan unelmapeli ollut tässä, että vähän iskussa olevalla alustalla ja kaikki sisusta on kunnossa ja ei jää uusi tuulilasi sun muuta, niin tää on melkein niinku uudella autolla ajelisi tämä E39, että vaikka ikkähän täällä oli parikymmentä vuotta alakalla tällä vehkeellä, niin ei kyllä oikeastaan niinku ajolta uudella autolla häviä ja oikeastaan aika parempi mitä uudet autot, kun tässä on sen tää tuntumaa tuohon tiehenkin toisin kuin uusissa autossa ei oikein minkäänlaista tuntumaa, niin helvetin hyvä auto tämä ajaa. Ainoa oikeastaan tämä vaihelaatikko, mikä tässä on tämä Getrakki onkaan, niin tää on melko paska, tämä on tosi jäykkä sun muuta. Toki tämä vaihekeppi pelastaa tätä, mutta se ei sitten auta sitä, että vaihteet menee tosi hitaasti ja huonosti silmään, mutta se on pikku vika tässä näin tuo vaihelaatikko, että se voisi toki vaihtaa, jos sattuu parempi tulemaan vastaan. Mutta joo, seuraavaksi tähän pitää varmaan ruveta se lukkoperähomma laittamaan, että mikä oli mikä oli viime talvena se Racing Tissin lukkoperä, niin sehän tosiaan sitten ekana talvena, nyt on se joku 5-6 kuukautta mitä se kesti ja sitten ne rupesi luistamaan läpi, niin mulla on suunnitella tähän uusi lukkoperää, niin laitetaanpa se seuraavassa osassa tähän paikalleen, tai oikeastaan se vaatii vähän modifikaatio sun muuta, niin näette sitten seuraavassa osassa, että minkälainen lukkoperä tähän tulee. Katsotaan myös, että minkälaisen kuntoon se Racing Tissin lukkoperä on mennyt, mutta eikä siinä katsotaanpa seuraavassa osassa sitten sitä, että mitä menee.